Jos olet perustamassa Teams-kokousta, missä harva puhuja on mukana, mutta suuri joukko kuulijoita, on ehkä järkevämpää käyttää live-tapahtumaa. Ja katsotaan, kuinka se tehdään. Annetaan ensin nimi ja vaikka live-testi. Ja uuden vuoden aatto taitaa olla sopiva ajankohta. Ja kutsun tässä esittäjiä. Näitähän voi olla useampi. Itse olen tässä nyt tuottajana, eli hallinnoin tätä live-tapahtumaa. Menen seuraavaan. Tässä voin valita, että vain tietyt voivat osallistua tähän, tai koko organisaatio, joka edellyttää kirjautumista, tai julkinen. Tätä julkista voi toki käyttää, vaikka sitä käytettäisiinkin vain koko organisaation sisällä. Se ei edellytä kirjautumista. Eli jos joku haluaa käyttää sitä mobiililaitteella, niin on ehkä vähän helpompaa, ettei tarvitse aina etsiä niitä salasanoja. Ja valitaan ajoita. Seuraavaksi pitäisi lähettää linkki osallistujille, eli koko massalle, joka on osallistumassa tähän live-tapahtumaan. Ja voin kopioida tämän tekstin tätä nappia painamalla. Tai voin oikea klikata ja kopioida tämän linkin ja käyttää sitten millä tavalla vaan. Et jos haluan tehdä uuden sähköpostiviestin ja liittää tämä linkki johonkin sanaan, niin se on mahdollista. Olemme nyt valmiita aloittamaan, emmekä odota tuota uuden vuoden aattoa, vaan liitytään heti tähän kokoukseen. Ja nyt olen valmis liittymään. Voin vielä laittaa kameran pois päältä ja valitsen liity. Tästä näemme, mitä osallistujat näkevät. Ja tässä valmistelen sitä, mitä lähetetään osallistujille. Voin tässä käyttää joko videota tai vain sisältöä, tai sekä että minulla on pieni videokuva ja jaettu työpöytä tässä. Vielä en pysty mitään jakamaan, koska kamera, mikrofoni ei ole kytketty, niin sitä ei pysty jakamaan. Voin valmistella, että jaan tästä vaikka Vaasan kaupungin kotisivun. Ja nyt minulla on työpöytä valmiina jaettavaksi. Ja laitetaan vielä kamera päälle, niin on sekin valmiina. Jotta saan sisällön tänne, klikkaan ensin joko sisältöä tai videokuvan paikkaa. Ja sen jälkeen, mitä sinne lisätään. Eli nyt sisältö on valittu ja klikkaan tämän työpöydän. Ja kun haluan videon lisätä, klikkaan tuota aluetta ja videokuvaa. Ja nyt tämä olisi valmis lähetettäväksi, joten lähetetään livenä. Ja tapahtuma ei ole vielä alkanut, joten klikataan tästä aloita. Ja nyt tätä kuvaa lähetetään osallistujille ja kestää 10-20 sekuntia ennen kuin se tulee perille. Ja tällä hetkellä odotellaan sitä toista esittäjää ja haluan itse kadota täältä kuvasta, joten suljen kamerani ja lopetan jakamisen.
Ja nyt osallistujat näkevät tämän kuvan. Eli he tietävät, että tapahtuma jatkuu, mutta he saavat odottaa hetken. Nyt näemme, että esittäjä oli tullut paikalle, mutta meillä ei ole mitään jaettavaa vielä. Eli hänen pitää vielä laittaa kameransa päälle ja työpöytänsä jakoon. Odotetaan vielä sitä. Ja nyt esittäjällä on kamera päällä ja työpöytä jaettuna. Ja koska se oli ainoa kuvan lähde, niin se meni nyt tänne jakoon kaikille. Mutta tehdään taas samalla tavalla. Valitaan lisää sisältöä, eli klikataan tämä alue ja valitaan tämän esittäjän työpöytä. Ja samalla tavalla valitaan videoalue ja käyttäjän tai esittäjän kamera. Ja lähetetään tämä livenä. Ja näin meillä on esittäjä etäältä, joka lähettää omalta koneelta tämän tähän live-tapahtumaan. Esittäjä laittoi kameransa ja jakonsa pois päältä. Ja taas tuli tämä teksti osallistujille, eli tietävät, että live-tapahtumassa on tauko. Ja voit nyt esittäjänä vaikka laittaa lopetuskuvan tähän live-tapahtumaan tällä tavalla. Ja voimme sitten lopettaa koko tapahtuman.